Yli 100 vuoden ajan Jurvassa, Etelä-Pohjanmaalla, on valmistettu ja myyty huonekaluja. Koulutetut huonekalupuusepät ja koristeveistijät loivat käsityöläisilmiön, jonka ympärille koko kylä kasvoi ja kehittyi. Millä keinoin Jurva tunnetaan huonekalupitäjänä myös tulevaisuudessa ja miten säilyttää sukupolvelta toiselle siirtynyt käsityöläisperinne? Jurvan veistokoulu piti yllä taitoa ja osaamista huonekalujen valmistuksessa ja toi jatkuvuutta elinkeinoon. Pirtti Oyn Jurvaan perustama työpaja kohotti huonekalujen tyyliä ja laatua. Jurvan veistokoulun nimi muuttui kansansuussa kotikouluksi. Kotikoulu jalostui 100 vuodessa kiertävästä pikkukoulusta muotoilun ammattikorkeakouluksi. Tyylihuonekalujen valmistuksen opetus asetettiin puuseppäkoulutuksessa etusijalle. Ammattikorkeakoulussa keskityttiin modernien tuotteiden kehittämiseen. Jurva oli tyylikalusteiden lähtöpiste Suomessa. Jurvassa oli hohto. Mä olin hyvin innostunut tulemaan Jurvaan. Vaikkakin kun mä oon modernisti, niin tuntui silti hyvältä mennä sinne tyylikalusteiden keskelle. Koululla oli tärkeä tehtävä huonekalualan kehittämisessä Etelä-Pohjanmaalla. Kansainvälisillä kontakteilla Jurvan kampuksen maine levisi ulkomaille. Jurvan kunta rakennutti koulun yhteyteen Etelä-Pohjanmaan huonekaluteollisuuden kehittämiskeskuksen. Oppilasmäärien väheneminen, uudet kuntarakenteet ja oppilaitosten keskittäminen kasvukeskuksiin heikensivät Jurvan kampuksen asemaa. 2010-luvulla kulttuurialan tukia leikattiin valtakunnallisesti ja tämä aiheutti koristeveisto, puuseppä sekä muotoilukoulutuksen loppumisen Jurvassa vuonna 2015. 100-vuotinen osaamisen jatkumo hiipui hetkessä. Se koulukampus, jossa oli niin kuin kaikki fasiliteetit, verstaat ja muut, oli asuntopaikkoja ja muita, niin se on käsittämätöntä, että semmoinen voidaan niin kuin jättää tyhjäksi, rapistumaan kaikki. Niin, hiljaa sitten häipyi pois. Niin, ja se tuntuu niin kuin jotenkin käsittämättömältä tuhlaukselta. Jurvan kampuksen kiinteistöt ja kehittämiskeskus laitteineen myytiin huutokaupalla nimelliseen hintaan. Kun oli 90-luvun lama, niin se ei ole siitä noussut tämä Jurvankaan huonekaluteollisuus. Kyllä se varmaan se ostokäyttäytyminenkin on muuttunut. 80-luvulla, kun armeijan jälkeen tuohon hommaan niin kun jäin, niin liike tilasi jotakin, niin siinä oli tyyliin ruokapöytä, 6 tuolia, hopeakaappi, astiakaappi. Siinä oli niin kuin esineitä. Siinä oli kokonaisuutta. Nyt kun tulee liikkeeltä tilaus, niin se on yksi lipasto. Kyllä se on kaikilla niin kuin justiin tuossa kodinhuonekalussa on se ongelma, kun linjat on tehty sitä varten, että sieltä tavaraa tulisi ja olisi joka koneen takana joku tyyppi ja lykättäessä isot määrät läpi ja nyt näin käverellään näiden yksittäisten kanssa. Ja sitten toiseksi, että jos niitä oikein rupiaisi menemään, niin mistä meiltä löytyy enää niitä puuseppiä? No kaikki on eläkkeellä, vai? Ne on eläkkeellä tai sitten on tuolla kirkkomaassa ja uusia ei enää tule, kun tuo koulukin tuosta loppuu. Niin Molli voittosta tuo keskustelu, tuossa on puukoot, niin vedetään ranteet auki joka päivä. Jurvan huonekaluteollisuudella olisi mahdollisuuksia vaikka mihin, jos siellä vain ymmärrettäisiin se, että otetaan apuja
vastaan, että siellähän on mieletöntä käsityöosaamista ja just nimenomaan ne verkostot ja koristeveisto perinne, mikä siellä on, mitä ei löydy mistään muualta. Ei osata tuoda esille sitä omaa tekemistä ja osaamista ja markkinointi ja brändäys ja se muotoilun tuominen siihen puuttuu oikeastaan täysin. Siihen varmaan urauduttiin sitten silloin siihen, että ei meidän tarvitse myydä, kun nämä myy itse nämä tuotteet. Mutta nyt on se aika mennyt ohi ja sitten me ei ole päässyt päälle eikä tajuttu sitä. Me ei ole vielä tajunnut sitä 40 vuotta. No saatana. Ei olla ajateltu niin tarkasti, että kuka se asiakas on, vaan yritetään ikään kuin puhua kaikille mahdollisille ihmisille, jolloin se niin kuin vähänenkin viesti hukkuu. Ehkä meidän ajatusmaailma pitää suuristaa. Kysymällä just nämä niin kuin peruskysymykset itselle, että miksi me tätä tehdään ja kelle me tätä tehdään. Että kaikkea mietitään sen niin kuin asiakkaan näkökulmasta, eikä sen niin kuin yrityksen näkökulmasta. Jurvalaiset tyylihuonekalut olisi jopa aika helppo brändätä tähän päivään, koska nyt kuluttajat on tosi tiedostavia ja valveutuneita ja ne lähtökohtaisesti arvostaa tuollaista niin kuin käsin tehtyä laadukasta huonekalua, joka kestää sukupolvelta toiselle, niin mun mielestä sille olisi ihan selkeä niin kuin tilaus jopa tällä hetkellä. Ja olisi brändi, Jurvan. Niin, se olisi brändi. Eikös meillä ole se, onko se vielä tallella se Osmo Peukkujalakki? Sehän oli se yksi Jurvan brändi silloin. Joo, ja peukkuakaan ei enää niin. Se juna meni. Ei muillakaan. Ihan selkeä kilpailuetu on se muotoilijoiden käyttäminen. Ilman muotoilijoita ja sitä, että luodaan erottautuvia, houkuttelevia tuotteita, niin on aika vaikea selviytyä. Onhan varmaan ne Jurvassa sitä muotoilijaa ne yrityksetkin kokeilleet, mutta ne ei ole onnistuneet varmaan siinä ja ne on olleet mun mielestäni aika epäuskoisia siihen, että sillä muotoilulla nyt jotain tehtäisiin. Se voi olla näin. Meillä on ainakin se ihan lapsen kengissä, että niin joku sen tupakkiloudan kanteen piirtää kuvan ja sillä perusteella lähdetään väsänään. Jotta. Tarvittaisiin nuoria suunnittelijoita. Siellä on Jurvan seudulla niin tämmöinen mieletön perinne ja vielä taitokin. Joo. Ja osataan tehdä tämmöistä äärimmäisen jumalattoman hyvää. Joo. Niin kyllä siinä nyt siis joku tapa näiden suunnittelijoiden raahaamiseksi sinne niin kuin kokeilemaan, niin pitäisi olla. Joku vanhakantaisuus tai jääräpäisyys siellä vallitsee. Joku siinä on, en tiedä. Miksi se moderni suunnittelu ei nyt lähde sieltä, vaikka taitoa on. Mikä ihme? Jurvalainen huonekaluteollisuus pelastetaan sillä, että sinne saataisiin huonekaluyrittäjille niin kuin oma tahto ja halu olla mukana niin kuin säilyttämässä sitä hienoa puuseppäperinnettä. Mun mielestä se pitäisi lähteä siellä ihmisistä itsestään, että se olisi niin kuin säilyvää ja pysyvää. Jos joku tulee ulkopuolelta sanoa, että näin tehdään, niin sitä on monta kertaa kokeiltu, ettei varmaan tehdä näin kuin se sanoo, mutta se pitää lähteä tavallaan niin itsestä jostakin. Mitkä ne olisi ne yritykset, joilla olisi niin kuin ne edellytykset, että tuotantokoneisto on kunnossa, osaaminen on kunnossa ja sitten sieltä löytyisi vetovastuussa olevista ihmisistä semmoiset, jotka sais houkutettua siihen uuden riskinottoon. Pahin uhka on se, että sieltä häviää se osaaminen kokonaan, että sen annetaan tapahtua. Koen kriittisenä tehdä aika nopeatakin siellä
asioita sen puuseppäperinteen säilyttämiseksi. Nykyään suurin osa Jurvan huonekalualan yrityksistä on lopettanut toimintansa. Jurvassa toimii vuonna 2022 noin 10 merkittävää huonekalualan yritystä. Jurvalaisilla yrityksillä on kaikki mahdollisuudet menestymiseen. Nähtäväksi jää, kuinka moni yrittäjistä tarttuu haasteeseen.